pelaa Lapinlahdella sentteriä ja nyt tuossa maajoukkueessa myös on ollut keskushyökkääjä. Ja Tapani Susanna ja pelaa tuolla Raisujen nuorisokiekossa sentteriä myös maajoukkueessa. Oli leirejä vähän enemmän mitä normaalisti, että kisavuotena aina niitä viikonloppuleirejä siinä. Syksyllä oli ainakin kaksi ja sitten oli kesäleirit ja siinä päästiin sitten oikeastaan niinku jäällä harjoittelemaan niitä kenttäjuttuja enemmän ja sitten oli testejä ja niitä. Itellä oli vähän erilainen valmistautuminen sitten, kun en pystynyt tuohon viimeiselle leirille ollenkaan osallistumaan, että oli tuota pientä vammaa ja sitten vasta tuolla kisaviikolla nähtiin, että pystyinkö pelaamaan ja hyvinhän se sitten loppujen lopuksi meni, että lepo teki tehtävänsä. No kyllähän varmaan jokainen, ketä pelejä kahtoo, että siellä on ihan huikeat yksilöt joka pelipaikalla, että maalintajista, puolustajista ja hyökkäjistä lähtien, että ollaan mun mielestä tosi taitava ja fyysinen ja kova kuntoinen joukkue. Joo, ja kuitenkin oli niinku kokeneet pelaajia mukana, että ei ihan hirveästi lopettanut viime kisojen jälkeen sit kuitenkaan. Ja sitten se on aina hyvä, että tulee uutta nuorta verta tuohon joukkueeseen mukaan, ja tosi tasainen joukkue oli kyllä. No, Harkkapelissä taidettiin olla 4-0 siellä jo häviöllä, mutta missään vaiheessa meille ei kyllä tullut semmoinen olo, että me sitä peliä tultaisi häviämään. Sitten taas se ensimmäinen finaali, niin me taas ehkä enemmänkin laitettiin semmoinen pyörremyrsky siinä päälle. Joo, se oli aika selkeä lukema ainakin se eka finaalista loppupeleissä, vaikka toinen finaali olikin sit paljon kovempi, että Kanada taisi voittaa laukauksetkin siinä ja taisteltiin oikeastaan niinku koko peliä ja joukkueena varmaan tosi hyvin. Joo, ja varmaan neljänteen erään oli sillä lailla 3-1. Niin, joo. Siellä vasta tavallaan ratkesi sen. Mutta Kanada kyllä tuli tosi kovasti päälle ja kyllähän se niinku oli ihan odotetunlaista, mutta ja kuuluukin olla tasaista, että niin, on just niitä pelejä, mitä on kiva pelaa. Ja kyllä ne on joka kerta ollut tosi tasaisia, että on se lopputulos sitten ollut mikä tahansa, niin kyllä Kanada on aina kova. Kyllä noista esittyy noista kuvista peleistä ihan eri tavalla.